No niin, nyt ollaan Lohjalla. Paikkana Kisakallio. Täällä on 01 syntyneiden eteläisen alueen Pikkupohjola. Kartoitustapahtuma, eli tää on niin kuin junnujen ensimmäinen askel maajoukkuepolulla. No niin, tää on tulevaisuuden tähtiä ja lähdetäänkö tsekkaamaan, että millainen tapahtuma tässä oikein on? Mennään katsomaan, löytyykö tulevaisuuden lupauksia. No niin, entiset lupaukset täällä Kisakalliossa ja meillä on täällä Haavis tulevaisuuden lupauksia Pikkupohjalla 2015. Ja meillä on täällä IFK:sta Samppe ja sitten meillä on tätä Mr. Steffen täältä Jokereista. Mitäs on kundit mennyt matsista? Hyvin on mennyt. Hyvin ollaan finaalissa. Olette sitten itse finaalissa vai tätä joukkua? Joo, joukkua. Se on hyvä, että virtaa vielä riittää. Miltä se on tuntunut pelaa tämmösiä, kun ei oo oma jengi edes, vaan sit on ihan randomi pelaajia, niin onks se ollut vaikeeta olla veskassa? No, se on vähän erilaista. Mikä siinä on ollut erilaista? Niin, millaisia pelitilanteita, onks siellä läpi ajaa? Tää on kommunikaatio ollut vähän erilaista. Okei. Okay. Ootte sit tottunut, miten puhuu pelaajan kaa? No, oma jengi kaa, et? Oon mä yrittänyt niinku sekä jäällä että jää ulkopuolella puhua niin kaikille. Niin, että pikku ohjeistusta niin. Ja tämmöistä. No miten tuntuu sitten, onko se ollut erityisesti, niin kuin, erityisesti jännittänyt sitten vai onko se ollut ihan rentoa meininki? Joo, on ollut rentoa. Viime vuonna vielä jännittänyt, mutta ei nyt enää. Joo, niin että on silleen tuttu. Onko teillä sama oma jengi kuntee messissä? Joo. Mimmäs palautetta on tullut? Onko tullut palautetta? Ei ole tullut. Ei oo tullut, ei ole vielä. Piletty jännityksessä. Te ei mitään jätkä, me toivotetaan teille tsemppiä finaaliin. Ja me tullaan sit vähän väijyä tonne. Niin ehkä sit saatte vikamatsin jälkeen palata. Toivottavasti. Noni, hyvä. Tsemppiä matsiin. No mitä se on mennyt Pikkupohjalla? Ihan hyvin. Onko sulla jännää pelaa? Joo. Miksi? No, se on ollut kovia pelejä, niin se on jännä. Okei. Okay. No miltä se on tuntunut, kun ei oo omaa joukkoa edes vaan? No, ihan eri joukkueita. Se on ihan kiva silleen, että sä pelaa toistenkin kanssa. Joo. Onks tullut uusia kavereita? Joo. Mitäs nyt finaali edessä, niin onks ylimääräisiä perhosia vatsassa vai onks nyt tottunut jo tähän meininkiin? No kai se alkaa pikkuhiljaa tottua, et ei jännitä niin paljon enää. Joo. No niin, ei muuta kuin tsemppi finaali. Kiit. Eteläisen alueen maalivahtivalmentaja Mikko Kinnunen. Tervetuloa entistä lupausten matkaan. Kiitos, kiitos. Me ollaan täällä Pikkupohjolassa ja mitä erityisesti maalivahdilta kartoitetaan tämmöisissä tapahtumissa? Yleistä peliosaamista, urheilullisuutta ja sitä, että pysyy niin sanotusti paketti kasassa. No mikä se on tärkeää tämmöisen 14-15-vuotiaan veskarin alun, niin mitkä on semmoisia keskeisiä osa-alueita, mitkä tässä vaiheessa pitäisi sitten handlata? Ennen kaikkea se, että pystyy pelaamaan sillä omalla tasollaan, millä me ollaan nähty muissakin peleissä toimivan. Eli siinä on iso juttu, että pystyy antaa sen oman parhaansa, niin sen jälkeen ei tarvitse jossitella näiden tapahtumien jälkeen. Mites tää homma sit jatkuu tästä, eli Pikkupohjalla kartoitus eteläisellä alueella, niin mihin seuraavaksi sitten tästä jatkoon menneet kumpit menee? Seuraavat kartoitustapahtumat on vuodenvaihteen turnaus, jonka jälkeen sitten aletaan alueen joukkuetta kartoittamaan ja julkaisemaan tuonne kuortaneille, joka on tammi-helmikuun vaihteessa. Eli tulevaisuuden tähdet? Tulevaisuuden tähdet tapahtumana siellä, kyllä. No, mitäs Mikolla olisi terveisiä sitten tämmöisille veskarialuille, jotka nyt kovaa tuo kotona harjoittelee ja haaveilee sitten jossain vaiheessa pääsi pistää leijonapaidan päälle, niin mitä pitäisi tehdä sitten? Ennen kaikkea nauttia tästä toiminnasta. Että
Silloin kun homma on hauskaa, hymyssä suin tekee asiat parhaimman mukaan, niin varmasti se iso juttu se jossain vaiheessa tulee myös vastaan. Kyllä. Eli paljon töitä ja ilon kautta. Ilman muuta. Kiitoksia Mikko. Kiitos. Entiset lupaukset ja tänään käydään läpi vähän kilpitorjuntaa. Noora, mikäs kilpitorjunnassa olisi tärkeää? Siinä on taas nämä aktiiviset kädet, et ei lähde turhaan höntyille sen käden kanssa sinne sivulle, vaan pitäisi sen kivasti tuossa edessä. Ja se ranneliike tietysti, että saa tuon ylälevyn tuosta käännettyä oikeaan kulmaan. Muutamia asioita, mitä itsekin opin tänään. Mites milloin sit maalivahti pitäisi enemmän aktiivisesti sen kilven edessä ja torjus sieltä vartalla etupuolella, milloin lähdettäisiin sillä kilvellä sitten peittämään ja ottaa semmoisen vähän niin kuin tiiviimmän torjunta-asen? Itse oikeastaan pidän noita viiksiä semmoisena jonkunnäköisenä merkkinä, että jos viiksien sisäpuoli, niin silloin yleensä hirveästi he reagoimaan, mutta kaikki, mikä tulee viiksien ulkopuolelta, niin kättä vaan eteen ja käsi aktiivisena. No mitäs riskejä siinä on sitten, jos kilven lähtee liikaa niin kuin saattaa viemään sinne torjuntaa ja kääntää sillä? Siinä on se, että jos siinä on vähänkin trafiikki ja pelaajia tuossa maali edessä, niin tulee helposti ohjureita, niin sitten jos sä lähdet tuonne sivulle, niin sulla on kainala auki. Sitten menee helposti kainaloista, että sitten jos on enemmän tuossa edessä, niin sä suljet sen kainalon myös silloin. Kyllä. Kiinni. Eli ylävartalon painonsiirto on mukaan ilmeisesti. Kyllä. Oikeastaan ajattelee, että ei sillä kädellä nyt loppujen lopuksi hirveästi tee mitään liikettä, että se on enemmänkin se vartalo, ylävartalo painonsiirto, mistä se lähtee. Kyllä. Eli muistakaa pitää kroppa mukana torjunnoissa, vartalosta saattaa. No niin, täällä on finaali erätauolle. Me ollaan saatu Koito ja Mikko Kirjavainen tänne erätauko haastatteluun. Mites sulla on toi maila kahdessa osastossa kädessä, niin mitä tapahtui? Menikö rima? Tuli äijä vähän maalille ja siinä sitten meni. Eli ei mennyt väreet? Ei mennyt. Hyvä. Mimmosta on ollut pelaa tää viikolla? Ihan jees. Aika kiva ollut. Joo. Onks ollut ylimääräisiä verhosia vatsassa? No vähän se on ollut. Joo. Ei siinä. Oliks tänään helpompaa kuin eilen sit jo? Oli. Joo. Se oli paljon helpompaa, kun tuntee noin friendit. Joo. No miltä se on tuntunut pelaa veskas, kun ei oo omi tuttui pakkeisiin edessä ja vähän eri joukkueen pelaajia tälleen? No se on aika paljon vaikeampaa, kun esimerkiksi käy pysyttää ränniin, niin ei oikein kommunikaatio pelaa. Joo. Mut hyviä koppeja ja toivotetaan Mikolle paljon tsemppiä kautta. Joo, kiitos. Mitäs muistaa Roffi itselläs on Pikkupohjola kautta tämmöistä kartoitustapahtumista yleisesti, tryouteista ja muista? No, tosi jännittävä paikkahan tää on tullut. Mä muistan pikkuskidinä, kun ite oli just samaisessa tapahtumassa, niin jännitti ihan perhanasti. Ja... Kyllähän nää on jänniä hetkiä ja just tavallaan sit kun ite muistaa just mietti ehkä pikkasen just kaikkia tarkkailijoita. Just kun oli jossain tryouteista ja tämmöisessä, missä piti näyttää nää niinku taitoissa tälleen, että mitä niinku jengi kelaa susta. Ja sit kun on vähän vieras ympäristö, ei oo oma jengi edessä, uusia pelaajia, uusia kavereita kaikki, niin se ylimääräinen jännitys sitten nuorena junnunahan siinä on. Että. On, onhan tää tosi opettavainen paikkahan tää ja itseasiassa kaikki tryout-tilaisuudet myös. Kyllä. Ja sitä pitäis vaan niinku osaa nauttia sit mahdollisuudesta sit ehkä enemmän, että ei niinku mieti sitä siltä kannalta, että on niinku paineita, vaan nyt pääsee näyttää, nyt pääsee oikeesti näyttää mitä osaa. Nääkin jätkät kuitenkin, ketä tänne on valittu, niin on harjoitellut hyvin, on pelannut paljon, niin ei ole tavallaan mitään syytä silleen niinku jännittää. Totta kai uusi ja erilainen tilanne, niin se on luonnollista se pikku kutina siellä vatsan pohjassa. Kyllä. Niinku jääkiekkoliiton maalivahti valmentaa se sun titteli. Maalivahti koulu. Joo. Eli toimenkuva sen verran, että
siihen kuuluu huippujääkiekko ensisijaisesti, eli 16-20 maajoukkueet, kansainvälinen toiminta ja analyysi, missä me suomalaiset maalivahit menee maailman rankingissä. Mitä me tehdään paremmin asioita kuin maailman parhaat maalivahit ja mitä ne tekee paremmin asioita kuin me. Ja sen kansainvälisen pelin tiedon vieminen seuroihin on niin kuin se ykkösasia. Toinen asia on tämä aluetoiminta, aluevalmentajien toiminta-alojen parantaminen, kehittäminen, niiden tukeminen, koulutusmateriaalien päivittäminen, uusiminen. Ja kolmas tärkeä asia on sitten seurakäynnit, maajoukkueen tapahtumista, eli palautteiden antaminen maalivahdille, seuraan maalivahtivalmentajalle ja maalivahtivastaavalle. Siinä on kolme isoa toimenkuvaa. Ja valmentamista aika vähän, mutta nimenomaan kouluttamista paljon. Kyllä. Missä Suomi menee tällä hetkellä, jos vertaa nyt muihin Euroopan maihin ja Pohjois-Amerikkaan? Et jossain vaiheessa ehkä oltiin pikkasen edellä, mutta mitäs nyt? Joo, no tosiasia on se, että ollaan pienessä taantumassa tällä hetkellä, mutta itse aloitin työt huhtikuussa ja perspektiivi on siitä eteenpäin. Ja siitä eteenpäin tällä hetkellä ei ole kansainvälisiä isoja tapahtumia ollut kuin 18 MM-kisat ja Veini Vehviläinen oli kisoja All-Stars-maalivahti, eli top 1 tai 2. Että seuraava iso tapahtuma on vuodenvaihteen 20 kisat ja sitten ollaan taas viisaampia, että missä siinä ikäluokassa mennään. Että juniori-ikäluokat sitten taas 16-17-vuotiset on niin sanotusti kasvatuksellisia ikäluokkia, että siitä ei vielä Kanadan ja USA:n tasoa hirveästi tiedetä, mutta Euroopan tasolla niin meidän maalivahit on hyvin pärjää eurooppalaisella tasolla. No mikäs meillä olisi sitten niin kuin valmennukseen kaikista ajankohtaisinta just nyt? Ollaan seuroihin tehty maalivahti tämmönen strategia, missä me halutaan olla maailman parhaita suomalaiset maalivahit. Ja siinä on kolme asiaa. Siinä on pelin lukeminen, liikkumisnopeus ja torjuntavalmius. Ja se, mikä meillä jo on maailman parasta suomalaisilla huippumaalivahilla, on kiekon hallinta ja torjuntakontrolli. Siinä me ollaan varmasti maailman parhaita. Me osataan torjua, meillä tulee hyvin vähän reboundeja, se on meidän vahvuus. Kun me sen lisäksi saadaan pelilukeminen, torjuntavalmius ja liikkumisnopeus maailman parhaaksi, niin uskon, että meidän maalivahtien taso nousee ja palataan takaisin maailman huipulle. Kiitoksia OP ja tsemppiä kautta. Kiitos. No niin, täällä on pelit loppuneet. Ja Team Calgary. Otti kyllä. Eteläisen alueen 01 pikkupohjalla. Oh, rankkareilla. Kyllä, jännäs meni. Rankkari, legendaarinen rankkarikisa. Ja siellä sitten veivattiin voitto Calgarylle. Mut mielenkiintoinen tapahtuma. Oli joo. Et varmasti kundeille jäi hyvät muistot tästä ja hyviä eväitä sitten tulevaisuutta varten. Kyllä, ja tästä sitten lähdettiin, mitäs Mikko sanoi, oli se vuodenvaihteen turnaus ja sitten oli tulevaisuuden tähdet tapahtuma Kuortaneen urheiluopistolla. Kyllä, et jännä nähdä, ketä sinne valitaan. Kyllä, sitä odotellessa.